moi, mä oon Siiri ja Elsi on idiootti. Se rikkona mun aurinkolasit, se istui niiden päällä sen läskiperseellä. Nää oli niinku tosi kalliit ja nää merkkilasit ja Elsi istui niiden päälle. Ja niinku se on niinku syönyt mun huulipunaa ja nyt se rikko mun aurinkolasit. Et niinku mä en niinku jaksa enää, mä en kestä tämmöstä, että nää oli niinku tosi kalliit. Eikä Elsi niinku, se ei voi tietenkään ostaa mulle uusia. Siis mä voin tietenkin ostaa itselleni uudet, koska mä oon tosi rikas ja mulla on varaa. Mut Elsi ei voi niinku korvata, koska se on ihan köyhä. Ei sillä paraa niinku ostaa, että nää on niinku tosi niinku kalliit tässä sangassa. Niin siinä oli niinku tää merkki, että mikä tää on. Mut niinku Elsi istui päälle, niin se merkkikin lähti irti, ettei niinku Elsi niinku rikkoo kaiken. Se niinku tuhoaa ihan kaiken. Elsi on idiootti. Okei, no mut ei se haittaa, että Elsi on idiootti, ei se voi sillä mitään. Mähän niinku kerroin jo aikaisemmin tästä, että Elsi rikkoi mun aurinkolasit. Mut niinku mä kerroin nyt uudestaan, koska niinku mä olisin niinku tänään halunnut pistää just noi aurinkolasit. Mut en mä voin, koska Elsi on tyhmä. Ja se rikkoi mun aurinkolasit. Koska se on aurinkolasimurhaaja. Okei, mut tänään mä ajattelin niinku tehdä sellasen tiikerimeikin, koska sitä on niinku toivottu aika paljon. Tai yhden kerran, en mä muista, mutta ainakin sitä on niinku toivottu. Eli tähän niinku tarvii mustan rajauskynän ja sit tarvii niinku keltaista luomiväriä ja sit voi niinku tehdä tosi upean meikin. Ekaks voidaan niinku aloittaa tällä rajauskynällä. Tehdään niinku tällaista laikkua naamaan, koska jollain eläimillä on sellaisia. Tehdään niinku tähän silmien ympärille tällaista hienoa, niinku tästä tulee niinku tämmönen tosi upea silmämeikki. Koska niinku mä osaan, mä keksin aina tosi hyviä ideoita. Et joku kysyy, että mistä mä saan näitä ideoita, niin mun päästä ne tulee ne ideoita. Mä oon tosi hyvä. Mä en oikein tiedä noista eläimistä paljon, kun ei mä oon kauheasti kiinnosta. Mut se on ihan kiva, että niistä tulee hienoja kankaita, niin sit se on kiva. Sit niinku pistetään tätä keltaista niinku noiden laikkujen ympärille. Vietetään tähän tilaan, niin sit voi myöhemmin vielä pistää valkoista, jos haluaa niinku tällaisen tosi superefektin siihen, että sit tulee tosi aito ja hieno. Eli niinku teette vaan näitten ohjeiden mukaan, mitä mä näytän tässä näin. Sitten tulee hieno. Ja kun Elsi ei osaa noudattaa ohjeita, se ei esimerkiksi tajua, niinku, että mitä tarkoittaa, että älä istu siihen. Se ei tajua ja se vaan istuu, koska se on idiootti. Pistää vielä valkosta näin. Mut sitten kun on jotain toisenlaisiakin eläimiä, niin sit voisi tehdä niinku vaikka poskeen. Voisi jatkaa tuohon sellaista niinku raitaa, en mä tiedä mikä se sitten on. Se on kans joku. Onko se sitten se tiikeri, en mä oikein tajua. Katy Perrykin tietää mikä on muotia. Mä käytän nyt oranssia tähän näin, mut jos on köyhä eikä ole oranssia, niin sit voi jatkaa sillä keltaisella. Mutta tällä oranssilla saa niinku tällaista vaihtelua ja syvyyttä tähän meikkiin. Ja sit voidaan vielä niinku tehdä sellaiset kissahuulet. Tehdään kissan nenä myös. Semmonen nenä kuin niinku kissoilla on. Ja semmosen voi tehdä. Jos osaa, Elsi ei osaa, niin se ei voi tehdä. Sitten tosta noin alas viiva. Ja sitten tehdään niinku huuleen. Sellainen kuin kissoilla on. Täytyy olla tarkkana ja tehdä tosi hieno, niin sit ei tule tyhmän näköinen. Ja tässä on niinku tämmönen tiikeri, Katy Perry Roar. Tai sellainen niinku upea leijona leopardi, en mä tiedä mikä. Joku sellainen meikki kissa. Tosi upea niinku silmä. Sitten poskissa on hienoa. Raita ja sitten on upea nenä vielä. Tää on niinku ihan täydellinen. Et nyt mä oon niinku leijona niinku. Okei, eli tää oli niinku tässä. Tää on tosi upea ja mahtava. Mä osasin taas niinku näyttää tosi upean meikin. Että sopii vaikka koulun diskoon tai johonkin. Että on tosi juhlava ja tällainen. Voi sen niinku ihan arkenakin tietenkin pistää. Että tää oli tämmönen tällä kertaa. Elsi on tyhmä. Okei, eli nähdään sit niinku seuraavalla kerralla. Moikka! Mä saan olla eka. Miau.